Mulla on muutama vinkki täydellisiin kanapouleihin ja en ihan ymmärrä, miksei kaikki tee aina näin. Ensinnäkin pahdetut kikhernet on täydellinen rapeuden ja proteiinin tuoja bowlin päälle. Kikherneiden sekaan vähän öljyä ja pansuola-aromia tuomaan reippaasti makua ja 13 minuuttia 200-astisessa airfryerissa, toki välillä sekoittaen. Kanasta kannattaa käyttää aina paistia, sillä se pysyy aina mehevänä, vaikka sitä vähän ylikypsentäisikin. Mausteeksi tietysti pansuola grillimaustetta. Sillä maustat monipuolisesti kaikki paistetut ja grillatut lihat, kalat ja kanat. Loput bowlin täytteet voitkin sitten valita sen mukaan, mitä kaapista löytyy. Punasipulista saa väriä, kurkusta ja porkkanasta rapeutta ja kimchistä pientä potkua. Myös esimerkiksi avokadoa tai erilaisia pikkeleitä kannattaa kokeilla. Sitten päälle kanaa ja paahdettuja kikherneitä. Kolmas kova vinkki on tuplasoosi. Koeta esimerkiksi chilimajoneesista täyteläisyyttä ja potkua ja teriyakikastikkeesta makeutta ja umamia. Ja viimeiseksi vielä helppo koristeluvinkki. Kevätsipulista saat vihreyttä ja valkoisia ja mustia seesamisiemeniä sekoittamalla saat annokseen vielä lisää väriä.